Yeah. Mä oon jo kattonut liian kauas sivusta, nähnyt liian monta muistelmaa ja liikaa itkua. Pakko on puuttu tähän, kun ei mut puutu tähän. Jos vaikka joskus vielä tän tilanteen sais muuttuu vähän. Raukkamaisinta on kiusa sitä pienempäänsä. Pienestä tönäisyyskin saattaa loukkaa pienempäänsä. Voi vaikka loppuelämäkseen vielä vammautua. Muille kertominen oikeesti on sitä sankaruutta. Sekä puuttuminen siihen tilanteeseen. Liian harva muiden kiusaamisesta piittaa edes. Mut jollain pitäis saada nyt se kierre katkaistua. Ei oo hieno olla koulus päivät naama mustan ja silmät turvoksissa. Aina vaan pelätä, voi joutua kantan takaa painavaa selässä, jollei tätä